Oululaisesta elinkeinoelämästä, yrityksistä tiedän työni kautta aika paljon. Työpaikat on kaikista tärkeintä, sillä me saadaan hyvinvointia koko alueelle. Niitä olen edistänyt muun muassa Ura-Annosten hankkeen puheenjohtajana. Vapaa-ajasta liikunnasta 5 vuotta, juniorijalkapallon hallituksesta, koulutuspolitiikasta, oululaista kouluista, yliopistohallituksesta, Oulun seudun koulutuskuntayhtymän eri luottamustoimissa 8 vuotta. Siis kokemusta, mutta myös näkemystä. Tämä video otetaan autenttisissa olosuhteissa iltamenojen parissa, eli jälleen on ollut aika viedä poikia jalkapallo- ja salibändyharjoituksiin. Molemmat pelaavat oululaisissa seuroissa. Eli oululaisen juniori urheilun puolesta tietenkin taistelisin parempia liikuntapaikkoja nuorille ja kaikille oululaisille. Maksuton alle 18-vuotiaiden liikuntapaikat, se on ehdoton tavoite. Nyt on poika viety tänne Värtön liikuntasaliin ja ehkä se vaalilupaus voisi liittyä tähän. Eli kaupunkihan on ajatelmissa lakkauttaa tämän Värtön ja kasarmin salibändyhallit ja ehkä urheilutalonkin. No minusta tärkeitä paikkoja liikunnalle ja voisi ehkä antaa seurojen käyttöön tai joka tapauksessa ei näitä kannata matalaksi laittaa.